Terveyksiä tämän kanavan seuraajat. Markku Ruotsila ja Jani Kokko tuossa puheenaiheessa käsittelivät tätä Amerikan presidentinvaaleja ja Amerikan poliittista järjestelmää. En kerinnut vielä kokonaan kuuntelemaan, mutta muutama sana, joka tässä tuosta alkuosasta jo tuli mieleen. Siis tämä perusongelma käsitellä sitä Yhdysvaltoja, niin kuin Markku Luotsilla kyllä sen sanokin, että Suomessa ikään kuin viitataan Yhdysvaltoihin ja siellä tavallaan suomalaiset läsnä. Nämä kaikki puolueet pääasiassa, siis suurin osa identifioituu siihen repu, tähän demokraattiseen, eli epädemokraattiseen puolueeseen. Nämä eivät tajua, että kyseessä on täysin epädemokraattinen puolue ja näin poispäin, mutta kun he eivät niin perehtyneet siihen Yhdysvaltaan rakennelmaan. He luulee, että demokraatit niitä johtaa, ei johda rikkaat eikä ne pelaa rikkaiden pussiin, vaikka näin on. Siis siellä demokraateissa pidetään Ray Sandersia ja muita, jotka siis ei ole edes demokraattisen puolueen jäseniä juuri sen takia, että he eivät voi oikeasti demokraattisen puolueen vaikuttaa. Nämä rikkaat pitää huolen, että mitään tämmöistä sanotaanko suomalaista järjestelmää tai pohjoismaista oikeasti ei toteuteta sillä tavalla, että, että olisi semmoinen ammattiyhdistys, joka ajaisi kovasti palkkojen korotuksia ja, ja ylipäänsä talouselämään puututtaisiin kovin kovilla otteilla tai näin poispäin. Rikkaat haluavat pysyä rikkaina. Se, mikä heille on ihan toissijaista, on moraaliseettiset kysymykset. Amerikka on hyvin pitkälti korruptoitunut. Siellä bisnekset, kyllä siellä vallitsee korruptio. Ja FBI ja nämä poliisiviranomaiset korkeimmat, joita siis myöskin sitten presidentin nimeämä hallinto, pitää huolen, että nämä rikkaat ja vaikutusvaltaiset hyvin harvoin joutuvat mihinkään oikeuden eteen. Siellä on mafioosoja ja pitkään aikaan ole kuullut yhdenkään merkittävän mafioson pidättämisestä esimerkiksi tämä laiton maahanmuutto, jota on nyt Bidenin aikana ollut jo miljoonia ihmisiä, niin sehän on valtava bisnes niille, jotka järjestää. Ja Bidenin hallinto siis on ylläpitänyt valtavaa rikollisbisnestä yllä. Ja niin edespäin. Eli tässä menee niin vellit ja jauhot sekaisin, kun ajatellaan vaan jotain suomalaisia systeemejä, koska meillä nyt kuitenkin on ei ole niin korruptoitunut tämä hallinto kuin esimerkiksi Yhdysvalloissa. Jos te ajattelette jotain demokraattien hallitsemaa aluetta, niin siellä ei kyllä julkisiin virkoihin pääse yksikään merkittävästi republikaani. Ja kaikki siellä sitten kavereiden kesken hoidetaan, rakennusprojektit ja kaikki. Ei siellä paljon ole mahdollisuutta olla olematta siinä korruptiossa mukana. Se on. Se menee ihan sieltä joka tavalla siellä huipulla. Nämä lakitoimistot huolehtivat, että mitä tahansa voi melkein tehdä, eikä joudu sitten rangaistavaksi ja pitkitetään prosesseja ja näin poispäin. Ainoastaan jotkut tämmöiset liian ilmeiset seksuaalirikokset voivat, että niistä voi joutua joku vastuuseen, mutta tämä Epstein, niin hänhän oli ainut, joka sitten varsinaisesti saa jotain rangaistusta. Ja sitten yhtäkkiä yllätys, yllätys, kun hän olisi kertonut, voinut kertoa näisten vaikutusvaltaisten nimet. Hänen tuttava piirissään oli Yhdysvaltain entisiä presidenttejä ja muita vaikutusvaltaisia ihmisiä. Niin kuinka ollakaan vankilassa, jossa piti olla mahdoton tehdä itsemurhaa, hän sitten muka teki itsemurhan. se kyllä aika monen temppu. Ja piti olla niin, että ne vanginvartijat saa pitkät tuomiot ja yhtäkkiä koko asia painettiin villasella ja he eivät saaneet ilmeisesti ollenkaan tuomiota, että tämä oli mahdollista. Eli tämmöisiä, mutta ei näitä vaikutusvaltaisia rikkaita. Ja sen takia tämä on nyt poikkeusta tämä Trumpin vieminen sinne oikeuteen. Se rikkoo periaatteessa koko tämän systeemin, koska kyllähän jos oikeasti tutkittaisi Obaman ja Bill Clinton ja monen muunkin tekemisiä, niin kyllä siellä on ollut salaisia papereita, joita he ovat pitäneet itsellään, mutta myöskin sellaista toimintaa, joka varmasti ei kestäisi päivänvaloa. Mutta semmoinen sopimus on ollut, että nämä rikkaat ja vaikutusvaltaiset saavat olla kaikessa rauhassa. Mutta nyt sitä tavallaan on sitten rikottu, mutta eihän se tavallaan ihme ole, koska Trumpihan on taas sitä mieltä, että nämä mafiosot ja tämä epärehellinen eliitti on saatava vastuuseen. Ja sitä tässä nyt sitten taistelua on käyty kovasti. Ja sitten, jos ajatellaan, niin se demokraattien, jota suomalaiset sitten ihailee tavallaan, niin tämä, että heidän lonkeronsa on Seijan johto, on aikanaan oli kyllä. Pussin vanhempi, eli, eli tämä isäbussi, hän oli CIAan, e, tuota johtaja. Mutta siis Seija on ollut tähän valtaeliitin e, ikään kuin semmoinen, joka sitä ylläpitää ja turvaa, ja joka, jonka piiristä yleensä se presidentti on tullut. Obama ja Bill Clinton on saanut seijaan kautta koulutusta. Ja ei tuota, oikeastaan yksi ainuton, tämä Donald Trump, joka ei ole sitten seijaan innostunut, koska hän, hänellä on ollut erilaiset ajatusmaailmat. Mutta siis nyt se, että tämä tämmöinen taloudellinen juttu tai hyvinvointiyhteiskunta, niin sehän ei ole niin kuin, siellä voi jotkut ihmiset jotakin sellaista ajatella, mutta Amerikassa on oma ajatuksensa, että ihmisen on kovalla työllä hankittava leipänsä. Ja, ja että pitää olla sellainen mahdollisuus, verotus pitää alhaisena, että ihmiset voivat ihan oikeasti työllänsä rikastua. Se on Suomessa erittäin vaikeaa. Verotus on niin kova, että jos rupeat tekemään kovasti töitä, niin menee niin kovat verotkin. Mutta joka tapauksessa niin, tällainen vastakohtaisasettelu se syvimmiltään johtuu juuri tässäkin kyllä tämä Markku Ruotsila vähän sitä sivus näitä radikaaleja porukkoja. Eli se, siis hän puhui, että siellä on sosialisteja ikään kuin vyöryneet ja enemmistö tai merkittävä määrä demokraateista on nyt sosialisteja. Se on ehkä ei oikein minusta hyvä termi, vaan kyllä se on Tuo, että ne on marksilaisia, mutta kulttuurimarksilaisia. Eli se pääpaino on siirretty tähän tämmöisen kulttuurin muuttamiseen, sellaiseen kulttuuriin, että mitä tahansa aborttia voi tehdä koska vaan, se on se tavoite, mitä tahansa aineita voi käyttää eikä joudu vastuuseen ja niin edespäin. Kaikki muu, on sallittua paitsi tämmöiset perinteiset arvot, jotka on aikanaan hyväksi tavattu. Ja nämä republikaanit, niin heitä yhdistää, siellä on talousrepublikaaneja, jotka on taloussyistä, kannattaa konservatiivista tämmöistä talouspolitiikkaa, joka Yhdysvalloissa tarkoittaa sitä, että verot alas ja talous pyörimään ja, ja taas liittovaltion kulut alas verot alas ja liittovaltion kulut alas niin, että ei tarvitse periä niin paljon veroja. Ja että nämä osavaltiot tai itse asiassa valtiot, että ne hoitaisi mahdollisimman itsenäisesti ja paikallisella tasolla pyöri sitten tämä päätäntävalta. Ja se on täysin ymmärrettävää, koska republikaanilla ei ole mitään sanomista näissä suurissa asuuskeskuksissa, eikä jossain Kaliforniassa ja muualla. Heidän ei kannata edes mennä äänestämään, koska se on menet enemmistöperiaate, niin he eivät saa ikinä ed läpi. Ja tämä ta sen takia vääristää huomattavasti Yhdysvalloissa sitä presidenttivaalien ääni saalista. Siellä on useita tämmöisiä paikkoja, missä esimerkiksi ei on mitään motivaatiota käydä äänestämässä, koska he eivät saa läpi kuitenkaan ehdokasta. Mutta jos olisi valtakunnallinen äänestys, jossa pelkästään sitten äänestettäisiin ehdokasta, niin silloin nämäkin republikaanit varmaan äänestäisi. Ja kaikki nämä tämmöiset vaalikikkailut, mitä esimerkiksi demokraattinen puolue harrastaa, niin ne vääristää sitä vaalitulosta, eli että on kakkosasunto, ja meneekin äänestämään sitten vaan, eli osavaltioon, kun omassa osavaltiossa Kaliforniassa. Ne on tehneet, sinne ei tarvitse kuin 10 000 ihmistä ottaa kakkosasioon asunnon jonnekin tämmöiseen vaankieli osavaltion puhumattakaan siellä on niin paljon väkeä, että ne voi olla vaikka 100 000 ja käydäkin äänestämässä siellä. Niin he pystyvät muuttamaan sen voimatasapainon haluamallaan tavalla. Ja republikaanit yleensä ei ole niin varakkaita eikä heillä ole mitään motivaatiota tehdä niin suuria muutoksia, että he omassa justinsa kakkos... Ja kun se ongelma on siinä, että republikaaneilla on vakaa kannatus koko siis yhdysvannaan kaikilla pienemmillä paikkakunnilla. Suuret kaupungit ja asutuskeskukset on vaan olleet heille vaikeita. Mutta nythän on myöskin republikaanit saaneet kannatusta joissakin suurissa kaupungeissa, jotka ovat pettyneet demokraattien hallintoon. Mutta se kokonaisuus on joka tapauksessa se, että kaikki nämä muut on niin kuin pienempiä asioita. Tämä idea ajaa tämmöistä, käydä tätä kulttuurisotaa. Mulla aikanaan luin jo, se on se kirjan, Isä, niillä oli semmoinen, että hänellä oli niin kuin kirjasto, hän oli tämmöinen kirjafriikki. Ja hänellä oli sitten semmoinenkin kirja, joka käsitteli, se oli 60-luvulla kirjoitettu ja se ennusti, että tämmöinen kulttuuri, kri, vallankumous, kulttuurisota tulee. Sitähän on kyllä kirjoitettu muitakin kirjoja, mutta Suomessa ei juurikaan puhuta koko asiasta. Eli kulttuuri tai tämmöinen sotahan tulee olemaan myös kristinuskon islamin välillä, silloin kun islam pyrkii maailmanvaltaan. Ja kaikkien sellaisten, missä yritetään Kulttuuria. Eli kulttuurilla tarkoitetaan kaikkia niitä ajattelutapoja ja toimintamuotoja, miten ihmisten keskinäiset ja henkilökohtaiset suhteet on järjestetty. Eli, eli kulttuuri on valtavan iso asia siis sen ytimessä on ihmisen maailman kuva. Ja oikeastaan ihmisen ajatus siitä, kuka hän on, eli tavallaan hänen koko uskomus maailmansa. Ja kun yritetään sitä muuttaa, niin sitä ollaan muuttamassa ateistiseksi tietysti, mutta myöskin sellaiseksi, että se on äärettömän itsekäs. Ei enää tarvitse välittää näistä normeista eikä, eikä säännöksistä, jotka kokee ahdistavaksi, vaan voi tehdä niin kuin itse haluaa. Ja tosiaan siinä on se kuvaavaa, että kaikki muu käy, paitsi nämä aikaisemmat perinteiset arvot. Ja kun nämä aikaisemmat perinteiset arvot on varmasti niistä monet on tosi hyviä ja ne on koeteltuja, niin sen takia tässä syntyy tämmöinen kaos. Ja tämä taistelu käydään Yhdysvalloissa. Suomessa tulee aivan vääristynyt kuva, koska enemmistö amerikkalaisista ja maantieteellisesti varmaan 70 80 prosenttia maan, Amerikan pinta-alasta, niin siellä tosiaan isompia kaupunkeja lukunottamatta ja asuuskeskuksia lukunottamatta ihmiset kannattaa näitä perinteisiä arvoja. Ja nyt nämä radikaalit, joita siis kuitenkin on 10-15 prosenttia Amerikan kansasta, ne tavallaan pitää tätä epädemokraattista tai demokraattista puoluetta panttivankinaan, ja ajavat yhä radikaalimpia keksintöjä. Ja kyllä me nyt tiedetään, mihin se kaikki johtaa, että se, se menee sitten ihan omaan hullutukseensa ja äärimmäisyyksiinsä. Kaikki tämmöiset vapaat suhteet ja kaikki, siis kun ei moraalilla ja etiikalla ole merkitystä, vaan ihmisen omien halujen. Tyydyttämisellä. Se, siellä varmasti pedofiiliakin tulee jossain vaiheessa sallituksia, mitä kaikkia hullutusta tässä nyt on tarjolla sitten. Ei, ei siinä ole tarvitse kauheasti mielikuvitusta, koska historiassa kaikkia näitä asioita on kokeiltu. Eli nyt tavallaan unohdetaan kaikki se, mitä me olemme historiassa oppineet, mitä pitää varoa, mitä kannattaa kannattaa. Tämmöisessä maailmassa me nyt olemme ja Yhdysvalloissa käydään nyt kovaa taistelua, mutta Suomessa se on erittäin vaikea käydä, koska Suomessa media, no onhan se Yhdysvalloissakin, mutta se on niin vahvasti tämän demokraattista, tai epädemokraattisen puolueen, tuota, niin kuin Jani Kokko selvästikin antoi ymmärtää, että se on, tuota, hän haluaa nähdä, että kaikki Suomen puolueet olisi niin kuin demokraattisen puolueen sisällä. Ja hän ei varmaan edes haluakaan ajatella republikaaneja. Jos kuitenkin ajattelette republikaaneja, niin eihän ne oikeastaan esitä mitään muuta kuin sitä, mitä amerikkalaisuus alun perin on ollut. Yksityistä yrittämistä, vapautta yrittää ja sitä, että paikallisella tasolla sovitaan asioista. Ja Palvellaan niitä tavallisia ihmisiä ja heidän tarpeitaan. Ja moraaliseettisesti noudatetaan juutalaiskristillistä moraaliseettistä perinnettä. Joka siis juutalaisilla Amerikassa on todella heikko, mutta vielä kristittyjä on. Siellä on 70 miljoonaa niin sanottua herätys herät, herät, her, her, herätyskristillistä, jotka pitävät näitä kristillisiä arvoja kuitenkin kunniassa. Suomessa nämä luvut ovat ihan mitättömät ja sen takia me ei niin kuin voida edes ymmärtää, miten erilailla Yhdysvalloissa on ihmisiä, jotka ajattelevat niin kuin ihan perinteisellä tavalla. Ja se taistelu käy siellä kuumana, mutta tällä hetkellä republikaanit on suositumpia kuin nämä demokraatit tai epädemokraatit. Mutta Suomessa. Niin eihän meillä oikeastaan millään puolueella ole edes republikaaneihin varsinaisesti yhteyttä. Ja sen takia argumentit ovat niin hepposia, kun ei tiedetä, mistä nämä radikaalit ajatukset, ei tunneta tätä mekanismia ja miten sitä vastustetaan. Ja ainakin kun mä olen Yhdysvalloissa, mä niin tutustuin tähän ja on yhteyksiä. Mutta joka tapauksessa, unohdetaan nyt. Kaikki tämä hetkeksi ja mietitään, mikä on tärkeintä. Sinä siellä ja me kaikki. Niin kannattaa käyttää omia aivoja ja miettiä. Ei kuunnella, mitä media sanoo tai joku yksihmiset, jotkut ihmiset sanoo, vaan miettikää, mikä on ihmisen. Että ihmis on hyvä olla. Mitä siihen liittyy? Siihen liittyy turvallisuutta, siihen liittyy ydinperhe. Siihen liittyy perhe, joka rakastaa toisiaan. Siihen liittyy se, että vältetään sellaisia asioita, joista seuraa ikäviä seurauksia. Ja kunnioitetaan toisia ihmisiä, mutta annetaan myös ihmisten olla erilaisissa näkemyksissä. Ja, ja se on nyt se ongelma, että nämä kulttuurimarksilaiset, kulttuurivallankumoukselliset, he tosiaan taktiikka on ensin, että he sanovat, että heidänkin sanomalleen pitää saada totuusarvo, että se on totta, jos muidenkin on totta. Ja sitten kun he saavat sen oman, että se on totta, niin vähän kuluttua ainoastaan se on totta. Sitten on he ja me. Ja sitten he käyttävät näitä argumentteja, kun he ovat esimerkiksi populisteja, yrittävät miellyttää ihmisiä ja esittää juuri sellaisia, mitkä. He arvioivat ihmisiin niin kuin menevän pelottelu tästä ympäristökysymyksestä. Esimerkiksi vaikka kuka tahansa normaali ihminen haluaa, että ympäristöstä huolehditaan varmasti. Ja varmasti esimerkiksi perussuomalaiset kristilliset haluavat, että ympäristöstä huolehditaan. Kysymys on siitä, että missä tahdissa ja huolehditaanko huoltovarmuudesta niin, että varataan näitä fossiilisia polttoaineita sellaiseen kriisitilanteeseen, jos... Joudutaan kriisiin ja, ja energiasta tulee pulaa. Koko tämä kokonaisuus on sellainen, että se pitää niin kuin miettiä järkevästi ja sitä kautta löytää niitä ratkaisuja. Ja jokainen on vastuussa siitä, mihin hän uskoo, mitä hän ajattelee. Ja ennen kaikkea ajatelkaa, mikä vapaus se on. Jos ei ole riippuvainen vaan jostain mediasta tai jostain, mitä valtamedia esimerkiksi meille suoltaa, vaan että pystyy ihan itse ajattelemaan. Se tekee hyvää aivoille ja se antaa elämään tarkoitusta. Palataan näihin asioihin tästä ajan kuluttua. Kiitos teille, jos te haluatte minun kanssa pohtia näitä asioita ja niin älkääpä epäröikö tilatkaa tämä kanava, ei edes maksa mitään ja peukutetaan yhdessä. Kiitos paljon. Hei hei!